La Stepanou. Kiiästi siellä. Kata mun pala ainakin hei. Sanoitko yhtään mitään? Mä veikkaan sun matkoon. Mikä siellä veitiin puhuja vaan? Mikä hei sinne takaisin kadun? Mä oon mennyt tuodepaan just tänne Pohjanmaalle. Miks ette toimitte tällain? Älkää menkö sinne tielle vaan jalka käy. Miks ette toimitte näin? Mikä jalka käy? Sanokaa mulle. Mitä tapahtuu? Eikä tätä hävetä. Mennä kotiin. Mä veikkaan vitun rasistit, saatana! Aloitetaan tilaa, niin nää pääsee tekemään. Hyvä, sinne peremmälle. Peremmälle. Eikö oo hävetä yhtään? Eikö oo hävetä yhtä oikeesti? Hyökö on jäpäinen kevota, nyt kun taas kokoa. Ei jumala, niin oikeesti. Yhtää kokeilta, konta. Onko tässä mitään järkeä? Herää! Teus Vult. Miten päästään? Pitääkö se nyt tehdä yhtään mitään vaan? Väärin. Joo, mä lähden tästä onnibussia kohden. Vartin päästä lähtee onnibussi. Siinä menee Anu. Ongelma. Me teitte ongelman. Totta, Ville. Te poliittinen poliisi, te teitte ongelman. Joo, minä lähden Tampereelle.